Ja se on Teemu Dustmuersilta morjees. Tulukkehan matka, niin ruvetaan tekemään tuota E30M3 etiäpäin, eli ei kun männää. Elikkä hommat jäi sille mallille, että sähköjen purku jatkuu. Eli siis veetään kaikki sähköt ihan tuonne sulakerasian luokse, eli konehuoneeseen. Seuraavaksi, mistä ruppeen sähköjä purkamaan, on tästä ovesta. Elikkä otetaan tuo koriliitin tuolta auki. Ja siellä näkyy olevankin jälkiasennus. On tehty oikein hieno. Mikä on, koska tähän on jälkikätteen laitettu hällytinsysteemi. Sen takia täällä on niinku toinen avainpesä, niin sille on vedetty sähköt sitten oikein hienosti tuolta, mutta kaikki semmoset pitää nyt siivota sitten kerralla pois, koska tässä ei alun perin kuulu olla tämmöstä, niin myöskään se ei siis käyttöön tule. Ja sitten myöhemmin, kun on entisöinnin aika, niin sitten ottaa koko tämä pesää pois, koska sitäkäänhän ei tarvita. Mutta sillä hommalla jatkuu sähköjen osalta, niin siitä se etenee vähän kerrassaan. On siinä vielä työmaat. Ja tässä hommassa on aika lämmin tulleen, mutta sieltä lipsahti kojelauta irti oikein niin nätisti. Ei mitään probleemata, siellä on kojelauta. Sitten on vähän enemmän tilaa nyt täällä. Seuraavaksi pitäisi ottaa pois tuosta tuo koko äänieristen matto. Säilytetään ehjänä. Voi sitten käyttää uudelleen. Samalla voisi tuo ilmapoksin ottaa tuolta kokonaan pois. Helpottaisi vähän tois tilaa tuonne. Ja sittenpä se alkaisi oikeastaan olla sen, kun sähköt naksuttelee irti täältä ja toki irrottaa ne tuolta peräkontin puolelta. Niin kyllä minä tosiaan tiedän, että E30 ruostuu ja se on ihan ok, nämä yli 30 vuotta vanhoja autoja. Niin kun tämäkin on 87 vuoden malli, niin tälläkinhan ruppee jo tänä vuonna olemaan 34 vuotta täynnä, niin kyllähän nämä ruostuu, sitä ei pääse mihinkään, mutta en oo kyllä näin rapsakkata ihan hetkeen nähnyt, että tämä kun on seissyt siellä jossain pellon reunassa puu alla, niin se kyllä tekee tehtävänsä. Eli etunurkasta puuttuu tuon verran tulipelti. Tuosta on tuo kaapelin läpivienti haprastunut aika paljon isommaksi. Ja tuulilasin nurkkaan tuommoinen. Mulla ei ollut tarkoitus nyt alun perin irrottaa tuulilasia vielä tässä kohdassa, mutta kyllä se on pakko irrottaa, että saa korjattua nuo. Ruppee vähän tuo kukka tulemaan tällekin puolen, niin pakko käyttää lasi pois, että saa korjattua tuon nurkan. Ja sitten kun mennään tänne auton alle. Ensinnäkin tuolla on tuon näköinen, ei mikään äly pahaa, helposti korjattavissa. Täältä on hionut kaikki, missä pikkusenkaan näkyy ruostetta, niin hionut puhtaaksi. Ja nyt sitten pistin eilen rustopin sinne ja sinkkimaalin nyt tälle aamua päälle. Niin siinä ne nyt oottelee pintaväriä ja sen jälkeen kiveen iskumassaa. Mutta ei ollut tosiaan kuin ihan pelkästään pintaruoste, niin ne kun hioo tuolla teräsharjan laikalla puhtaaksi, niin vielä hyvää tuli. Niin kuin noissakin, niin ei ollut mitään muuta kuin pintaruostetta. Eli siis sillä lailla tältä alta voisi olla paljon pahempikin. Onneksi ei oo. Niin kuin muissa E30:ssä on ollut nämä käytännössä kaikissa ruosteissa ja ihan läpi asti, mutta ei tässä onneksi. Ja sitten samalla puhistelin nuo, mihinkä tulee jarruputket kiinni. Sielläkään ei ollut kuin pintaruostetta, samoin kuin jousilautasten seuvut. Niin siellä on nyt kanssa sinkkimaalit ja kaikki pintaruosteet hiottu pois. Noita on ihan suotta ruveta aukomaan, koska siinä ei ole kuin sitä pintaruostetta. Vararengas koteilussa tuossa pikkusen reunassa hommaa.
ei ole toki ruostunut puhki mistään vielä, mutta joutuu käyttämään tuon läpään pois, että saa puhistettua nuo kunnolla. Ja tosiaan nämähän ne on tuon näköiset. Ne vaatii pikkusen työtä kummallakin puolen. Sitten tällä toisella puolella on tuolla reikkää, tuolla ylempänä on sitten kanssa reikkää. Mutta ei mitään älytön pahaa. Jos nyt miettii sitä leimakuntoon saattamista, että ottaa nämä kaikki näkyvät ruosteet kiinni, niin ei tässä onneksi ihan mikään älytön työmaa oo. Mutta siitä se homma jatkuu vähän kerrassaan. Kyllä tässä on tekemistä ja oikeasti siinä on tavoitetta, että se tälle vuotta on vielä ajuussa. Ei se mahdoton ole, mutta homma on ihan hirveästi. Nyt ei auta sitten vetkutella ollenkaan. Sen takia videoilla ei näy ihan kaikkea hommaa, varsinkaan tästä ruostekorjauksesta, koska se on oikeasti tylsää katsottavaa, niin pidetään aina semmoista tilannepäivitystä, että miten se etenee. Ja minä olen pari kameraa jo pilannut kipinäsuihkulla, niin tätä nykyistä en tuu pillaamaan, niin sen takia en kuvaile juuri sitä hitsausta ja tuommoista. Mutta nyt on aika lähteä työn touhuun, palataan asiaan aivan kohta, kun saa hommaa eteenpäin. Ja taas on homma pikkusen edistynyt. Eli ollaan nyt tämän nurkan kimpussa tässä. Siellä näkyy ruostetta. Ja siihen piti ajaa sitten tuommoinen paikka, tai reikä. Eli nyt on reikä, sieltä on puhisteltu kotelon suoja-aineet pois. Seuraavaksi työkalut tästä muualle, niin päässyt hitsailemaan. Eli tuohon tulee tuommoinen paikka. Ja piti samalla ajaa tästä kyleestä pieni pala pois, koska se oli ruostunut aika pahasti. Niin tullaan paha nyt korjattua se tässä samalla. Ja vaikka nyt vaan leimaa varten pyritäänkin, niin tämä ei ole niin mukavaa homma, että minä haluaisin monesti tehdä tätä. Ennemmin tekee nyt sitten kerralla kunnolla, mutta siinä on semmonen. Ja onneksi tuo helma näyttää muuten terveeltä. Eli ei siinä mitään. Ja niin, on pikkusen hitsuu hommat edennyt. Piti jo tässä helemaa ruveta sovittamaan takas paikalleen. Se käy oikein niin mallikkaasti sinne. Tuossa nyt näkyy epätasaisuutta, koska maalit hiottu pois siitä. Ja nyt ei ole helemassa takapäässä mitään kiinnikettä. Niin helema passoo tuohon. Ihan niin kuin se kuuluukin. Ei mitään hämminkiä. Ja täällä nyt näkyy paikka. Ja sitten ihan lopuksi kiveen iskumassa, niin ei kyllä tuolta niinku erota. Tää on se sillä OM-henkisesti tehty, mutta kyllä se nyt välttää siihen entisöintiin asti. Joka tässä nyt sitten vielä myöhemmin tulee. Ja sisäpuolelta samaa kohta. Näyttää niinku tältä. Eli perussiisti korjaus. Ei nyt mikään välttämättä A+, ei ole orkkista vastaava, mutta ainakin sen tyylisesti tehty, että kyllä tältä erää ihan ok. Eli tämän viikonlopun saldo oli siis sen näköinen, että vaikka kuinka kovasti yritti, niin ei kerännyt muuta kuin sähköt purkkaa tästä. Siinä on koko auton sähköt, pitää irrotella vielä tuolta loput johtosarjat, niin saa jätesäkkiin nostaa tämän koko johtosarjan. Ja sitten kun täältä on teipit jo karannut, niin luonnollisesti pitää käydä kaikki läpi. Tällä kangasteipillä teipata takaisin yhteen ne. Siltä osin ok. Sitten sisusta nyt on muutenkin tyhjentynyt tuossa. Tuli korjattua tästä tämä puoli. Helman takaosa. Sisälokaarin, ulomman sisälokaarin pää. Siitä tuli ihan ok. Tänne jäi paikat oottelemaan pintaväriä. Eli taas jonkun sortin kaksikomponenttinen teollisuusmaali näihin. Eli jos vertaa tälle puolen, niin muuten samaan näköinen, mutta siellä ei ole vaan ruostetta. Ja jos joku tuota reikkää ihmettelee, niin siellä on alun perinkin aukko. Se pitää vettää sillä liimamassalla täytteen. Mutta siitä tuli semmonen. Reijät pitää porata vielä helman päätykiinnikkeelle, niin sen jälkeenpä se alkaa ollakin aivan ok. Ja tästähän se homma sitten jatkuu taas ensi viikon loppuna.
Elikkä semmosilla hommilla se meni tämän viikonloppu sitten, ja kyllähän siinä on enemmän tekemistä kuin mitä alun perin aattelikkaan. Ja tuossa kun tuli aikaisemmalla keskiviikkovideolla selitetty, että minkä takia se kiire tässä nyt on. No, ei siinä auta, se on vaan tehtävä, mutta onhan se sitten toisaalta mukava, kun ei auto seiso ihan raatona tuolla, vaan tietää, että nyt se on ajokunnossa. Niin sillä pystyy sitten ajelemaan ihan huoletta siihen asti, että on se entisöinnin aika. Pääsee jo nautiskelemaan sitten kuitenkin autosta. Ja sitten kun M3 ajossa, niin sitten pystyy tätä rakentelemaan aivan rauhassa. Ei tule semmoista painetta siihen. Vaikka siis tietysti kyllähän tämä on jo hyvällä mallilla. Tekniikka paikalleen, kaikki putket, letkut sinne, niin hyvä, ettei saa ruveta virta-avaimesta kääntelemään ja penkit vaan tonne kajuuttaa, niin oikeastaan sitä myötenhän se olisi niin kuin sitten valaamis, että ei se hyvin syvässä ole, mutta nyt se ikävä kyllä menee sitten ensi vuoden puolelle. Siihen ei maha oikein mitään, mutta ensi kesänä on sitten M3 millä ajella. Se jo tuntuu oikein hyvältä. Tämmöstä hommaa tällä kertaa. Kiitos kun katsoit videon. Naputtelehan joku kiva kommentti. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja jos et vielä tilannut kanavaa, niin pistähän viimeistä nyt tilluuseen. Myönnähän teidän kanssa sitten taas ensi viikon loppuna. Se on morjes!